Tervetuloa tähän, Fredy Sirviö, tähän Radiovalo ja Suomea luovin ammattiopiston vaalitenttiin. Hyvää päivää. Hyvää päivää. No, sitten aloitetaanpa tämä tentti. Tässä tulee ensimmäinen kysymys. Miten Suomessa voitaisiin syödä terveellisemmin? Miten Suomessa voitaisiin syödä terveellisemmin? No, se on aika laaja kysymys. Ja vastaus lähtee sieltä niin kuin puhtaista raaka-aineista, luonnonmukaisesta ruoantuotannosta, varsinkin eettisestä eläintuotannosta. Puhtaista raaka-aineista lähtee rakentamaan sitä ruokailua. Se on niin kuin mun mielestä todella tärkeää, että vähennetään torjunta-aineita, ympäristölle haitallisia kemiallisia lannoitteita. Lähdetään kehittämään sitä lähiruoka-ajattelutapaa enemmän, tuodaan sitä mukaan ja varsinkin just laitosruokailuun ruvetaan panostamaan ihan eri tavalla. Se on niinku välillä ihan niinku kauheita katsottavaa niitä ruokalistoja, kun siellä on niinku toinen toistaan pahempia niinku lisä- ja täyteaineita ruoassa. Et lähdetään rakentamaan puhtaita ruokia ja siitä lähtee hyvinvointi ja terveys mun mielestä. Voiko Suomi tuottaa kaiken tarvittavan ruoan suomalaisille? No joo ja ei. Et totta kai on paljon niinku ruokia, mitä me ei voida Suomessa kasvattaa. Ihan niinku hyviäkin ruokia meille, et vaikka avokado. Et totta kai tuontia pitää olla, mutta kyllä niinku suurin osa meidän ruoasta pitäisi pystyä niinku kasvattaa kotimaassa. Et kyllä se niinku kotimaan ruokatuotanto pitää olla. Se on niinku mä oon huomannut esimerkiksi, että syksyllä kaupassa meet hakee omenaa, niin sieltä löytyy uusseelantilaisia omenoita. Samaan aikaan kun meillä on puut täynnä kotimaisia omenoita, niin siihen niinku, se on niinku ihan järjetöntä. Se ehdottomasti niin kuin pitäisi pystyä niin kuin enemmän niin kuin tuomaan sitä kotimaista lähiruokakulttuuria. Että kyllä meillä on paljon parannettavaa siinä saralla. Mitä mieltä olet elintarvikkeiden hinnasta täällä? Nyt onko ne liian korkeita vai kuinka? No on. Se on niin kuin ihan niin kuin helppoa. Elintarvikkeiden Suomessa on määräisesti korkeimmat elintarvikehinnat kuin muualla Euroopassa, ja sen huomaa ihan kauppalaskussa. Auta armias, kun meet ostaa vähän luomutuotteita, niin 50 muutama pikkuinen ostoskassi, niin se on niinku ihan järjetöntä. Et kyllä meidän pitäisi pystyä panostamaan, mutta just silleen, että pystyttäisiin panostamaan enemmän siihen niinku kotimaiseen puhtaaseen ruokaan, niin käytännössä se voisi tuoda sit hintaa alaskin, että meidän ei tarvi pitkällä prosessoituja, jalostettuja, monikansallisten suuryritysten tuotteita tukee, vaan enemmänkin just sen lähituottajan niin kuin, ja pientuottajan niin kuin, tuotteita. Tällä hetkellä kauppa vetää niin, kuin, niin paljon välistä, että ruoan loppuhinnasta niin kuin 40% menee tällä hetkellä kauppiaalle niin kuin kauppiaan katteeseen. Että se on niin kuin se, joka käytännössä tekee sen ruoan tuotannon eteen eniten, eli viljelijä, niin se saa vähiten. Niin se on mun mielestä niin kuin todella huono kehitys, että siinä on paljon kehitettävää. Mitä mieltä olet alkoholin mainonnasta? No mä oon siitä sen verran mieltä, että tietenkin pitää olla maalaisjärki, että ei missään niin kuin mun mielestä lasten tai urheilutapahtumissa sovi mainostaa alkoholia, mutta omalla tavallaan ketä se hyödyttää, että me kielletään niin kuin alkoholimainonta ja vielä niin kuin niin naurettavalla tavalla välillä, että koffin tölkki tien varressa vaihtuu batteriin. Mä en tiedä todellakaan kumpi on niin kuin haitallisempi, olut missä on 3 raaka-ainetta tai sitten tällainen limppari missä on 20 erilaista ainetta. Että käytännössä siinä pitäisi olla järkeä käyttää päässä alkoholimainonnassa ja muutenkin, että myös sitä, että kotimaista tuotantoa, pientuottajat, niille on tosi vaikea päästä kansan tietoisuuteen tai saada tuotteita esille, jos ne ei pysty pikkumainosjuttuja tekemään. Että
se vaan palvelee käytännössä vaan niitä isoja, jotka pystyy sitten kuitenkin mainostamaan ulkomaisissa lehdissä ja verkossa ja niin kuin käytännössä tällaisissa. Että kyllä se niin kuin tuodaan ehkä enemmän sitä niin kuin maalaisjärkeä siihen. Mitä energialähteitä Suomessa pitäisi käyttää? Uusiutuvia, kotimaisia uusiutuvia energiamuotoja, että niihin pitäisi ehdottomasti aurinkoenergia, maalämpö. Et pitäisi luopua niinku tuulivoimaa, tai siis ehdottomasti tuulivoimaa myös, että pitäisi luopua just kivihiilen polttamisesta ja ydinvoimasta ja varsinkin ulkomaisesta energiasta, että mahdollisimman omavarainen ja kotimaista ja uusiutuvaa, ympäristön edellä tässäkin. Miten vammaiset henkilöt saataisiin paremmin osallisiksi yhteiskuntaan sinun mielestä? Ihan tuomalla mukaan tekemiseen. Siis ei saa kohdella ihmisiä eriarvoisesti millään tasolla. Että kyllä pitää pystyä tekemään ihan yhtä lailla. Pitää pystyä käymään koulussa, töissä, harrastuksissa, missä ikinä, mutta pitää tulla tai silleen, että saada mukaan siihen niin kuin päivittäiseen tekemiseen. Et se on niin kuin, se on mun mielestä todella tärkeää. Se ihan niin kuin kehitysvammaiset, vanhukset, köyhät lapset, et mun mielestä se on tärkeää, että yhteiskunta tukee ja auttaa ihmisiä pääsemään mukaan, koska se vaan jos sulla on niinku mielenkiintoista tekemistä, sä pystyt kehittyä jossain asiassa, vaan sillä sä pystyt oikeasti niinku olemaan niinku tyytyväinen ja inspiroitunut ja sulla on joku polte tehdä asia, niin se on niinku kaikista paras asia. Tämä seuraava kysymys on aika läheinen itselle, niin voiko kehitysvammainen hakea eduskuntaan? Mä en tiedä tarkkaa vastausta, mutta mä toivon, että voi. Mä niinku ihmettelen, että miksi ei voisi. Ehdottomasti. Ja mun mielestä me tarvitaankin, että enemmän just tarvitaan päätöksentekoon. Mä juttelin just yhden niinku nuoren kanssa tuossa ja 16-vuotiaan, niin just että juteltiin pitkään siitä, että millä tavalla niinku saadaan nuoria enemmän mukaan, niin just oltiin kummatkin samaa mieltä, että niinku päättäjät ei voi elää siellä kuplassa, että niiden on pakko olla ihmisten keskellä, ihmisten lähellä, varsinkin just nuoriltakin kysyä mielipiteitä, että sä et voi päättää, jos sä et tiedä sen toisen elämästä just mitään, että just sen takia on ehdottoman tärkeää, että niinku käydään sitä keskustelua ja niinku tuodaan niinku lähelle sitä päätöksentekoa. Sitten oliko euroon liittyminen sinun mielestä virhe? No ei kyllä, että kyllä euro on tuonut kumminkin niin kuin meille taloudellista turvaa ja kyllä se on niin kuin, että ei ollut virhe, että totta kai jälkiviisaus on niin kuin kaikessa toisten mielestä, joo, mutta kyllä niin kuin kehityksen kannalta niin kuin on ollut hyvä asia. Tarvitseeko Venäjää pelätä? No, Venäjä on iso sotilaallinen mahti ja se on meidän rajanaapuri, niin kyllä se tulee ottaa niinku huomioon. Et kyllä niinku ehdottomasti Venäjän toimet Ukrainassa on ollut aika niinku vaarallinen suunta ehkä. Et kyllä mä en nyt ehkä, mä itse haluan toivoa siihen rauhan rakentamiseen ja enemmän sen rauhan luomiseen, mutta kyllä meidän tulee ehdottomasti ottaa niinku huomioon se uhkakuva sieltä niinku tulevassa. Ja se on just, että mitä niinku mun mielestä pitää tehdä, niin kotimaista puolustusta katsoa, tehdä selvitys, niinku, onko meillä tarpeeksi vahva oma puolustus, myös pohjoismaista niinku yhteistyötä tiivistää, että mä en itse todellakaan koen NATOa oikeaksi suunnaksi meille, että radikaalisesti muuttuneessa tilanteessa siitä tulee järjestää kansanäänestys, mutta mä en koe, että NATO olisi ratkaisu Venäjän kriisin. Pitäisikö koulukiusaaminen kieltää lailla? Pitäisi, ja mun mielestä koulukiusaaminen on niinku todella raakaa ja
haitallista kehitykselle ja sitä pitäisi pystyä kitkemään voimakkaammin. Että tarkoittaa sitten, että voisiko opettajilla olla enemmän resursseja puuttua siihen jo itse siellä koulussa, että se on aika vaikea löytää vastuussa olevat ihmiset siihen, että kuka sit oikeasti, että jos on oikeasti häiriköitä koulussakin, jotka haittaa sitä opiskelua ja sitä niin kuin kouluilmapiiriä, niin kyllä siihen pitää pystyä puuttumaan mun mielestä niin kuin voimakkaammin. Et ei, se ei vaan niin kuin tuputtelemalla käytännössä mene. Lailla se on vähän vaikea kysymys, että sitä pitäisi tutkia, että mikä se on se malli, mutta et kyllä niin kuin ehdottomasti, että koulukiusaaminen on erittäin vakava asia ja siihen tulee kyllä niin kuin todella suhtautua niin kuin kyllä vakavasti. Kiitoksia tästä haastattelusta ja hyvää onnea sitten tulevalle koitokselle. Hei, kiitos todella paljon. Oli todella mukavaa olla täällä. Kiitos. Kiitos.